mua yläasteella siis kiusattiin, oliko siellä pari paskaa jätkää, jotka aina rakasti kiusaa mua. Mä olin ostanut uuden paidan, niin tuli tussil vetää ja aina teoks silleen, vitu homo, vitu homo, kaikkea tällaista niinku hmm. paskaa ja aiheutti mulle sellaista niinku, aiheutti mut niinku sellaista niinku pienen tosi paljon ja mä aloin jo silloin puhua siitä, että mä haluaisin tämän että sä oot niin paska, teoks ei sut mitään, niin ai et. Tehätkö, siitä mä saan niin paljon. Mä tiedän, että ne tulee varmasti ruisrokki ensi vuonna ja joutuu kohtaamaan heidän koulukaverensa siellä jättilavalla kymmenien tuhasta ihmistä edessä. Ja sit mä vaan silleen, ah, look what you made me do.